No niin, morjesta pitkästä aikaa motovlogi kontsaa tähän väliin. Käydään tässä videolla ihan vaan pari asiaa läpi, että lähinnä mulla on vähän uutta varustetta, niin testataan niitä tässä samalla. Ja sen jälkeen mä puhun vähän taas tulevasta, että mitä tänne on seuraavaksi tulossa ja tapahtumassa. Eli kuten äänestä saattaa kuulua, tää on kamera on sama vanha FDRX 3000 Sonylta, mutta mikrofoni on ihan tällainen nyt Philipsin lievä mikrofoni, jonka ostin, jonka saa tuohon kameraan kiinni. Testaillaan nyt sitä tässä samalla, että minkälaista äänenlaatua se tuottaa, kun mä saan ihan kunnolla nauhallisen mikrofonin kiinni ja tuolta sen tänne kypärän sisälle. Et vähän epäilyttää, että miten hyvin se toimii tähänkään tarkoitukseen, koska tajusin tietenkin vähän jälkikäteen vasta, että ei tässä kypärän niin kuin sisäpuolella oikein ole paikkaa, mihin sitä laittaa, että tää on yllättävän ahdas ratkaisu, että mitä mulla on tosiaan, kuten sanoin, uutta varustetta, niin mulla on uusi kypärä. Tää on Schubertin E2 Adventure-kypärä, modulaarinen sellainen. Kypärä itsessään on todella hyvä, vaimea, plus sitten, että tässäkin on nyt integroitu kypäräpuhelin, koska mä halusin, että se on sillä lailla. Ja on ollut todella tyytyväinen, että kallishan tää on. Kypärä itsessään, tää on ihan perusvalkoinen kypärä, niin joku 6500 ja sit se maksat tästä integroitusta tai niinku tosta radioyksiköstä. Se tulee sitten siitä radioyksikkö ja mikrofoni mukana, mistä sä maksat sen 3500 € sitten lisää. Eli yhteensä tonnin posteineen maksoi sitten koko setti, että jos niinku järkevästi ajattelee, niin kyllä se todennäköisesti pääset halvemmalla ja ehkä jopa paremmalla äänenlaadulla niin, että sä ostat jonkun toisen kypärän ja hommaat kardon tai minkä tahansa muu siihen paikalle tilalle, niin sillä todennäköisesti pärjää paljon paremmin kuin tälle, mutta tässä nyt oli enemmän kyseessä se, että tää oli esteettisesti itselle miellyttävin kypärä, mitä tuli vastaan. Oli hyviä kokemuksia mun edellisestä Schubertista ja siinä sitten aika lailla onkin ne omat perustelut tälle, että jos on rahaa polttaa niin fine, mutta voi olla fiksumpi katsoa niitä halvempiakin vaihtoehtoja. Ja sitten tosiaan tää mikrofoni itsessään, niin tässä ei tosiaan ole kypärän puolella oikein mitään tilavaa paikkaa mihin sitä laittaa. Ja tää on tosiaan ihan perus lievä mikrofoni, jossa on tällainen hauenleukaklipsi sitten millä sen saa kiinni. Niin se on mulla tosiaan tällä hetkellä kiinni tossa kypärän mikrofonissa, koska se on tässä E2 mallissa, se on tollanen tikun nokassa oleva mikrofoni, eli vähän erilainen kuin esimerkiksi C4 Prossa, mikä mulla on aikaisemmin, jossa se oli pelkkä se tynkä, joka sieltä tulee sivusta. Niin tässä se on tosiaan ihan sellainen mikrofoni, varasimikrofoni, mikä tossa tulee, niin se on siinä varressa kiinni. Tää tosiaan nyt tarkoittaa valitettavasti sitä, että se mikrofoni on aika lailla mun suussa kiinni, minkä takia mä en yritän olla huutamatta tää kypärän sisällä, että ei ihan vallan räjähdä ääni tästä sitten tosta. Et mua itsekin kiinnostaa nähdä, että miltä tää sitten näkyy toistettuna tää ääni, koska mä oon kerran toisen testin tehnyt aikaisempaa, mitä mä en ajatellut edes laittaa mihinkään, jossa tää mikrofoni oli sijoitettuna tonne kypärän ulkopuolelle, että mä saisin paremmin ajoäänet mukaan, kun tuon kameran omalla mikrofonilla tulee melkein pelkästään tulleviimaa, ja et se on niinku se pääsy, minkä takia no edelliset videot kun on ollut sit vaan silleen, että siinä on musiikki taustalla. Et kun ei ole erillistä mikrofonia, niin se tosiaan sitten se on pelkkäistä viimaa. Nyt katsotaan, mutta sitten niinku muuten uutta varustetta, mitä mulla on tässä, niin tosiaan uudet hanskat. Revitin nää kesähanskat. Nää on todella hyvät lämpimälle ilmalle. Istuu mulla ainakin todella hyvin käteen ja on pidemminkin aikaa mukavat viettää kädessä. Ja sittenhän toki nämä kun on tällaiset puolimeshit, miksi tätä sanotaan, niin vettähän nää ei kestä. Ja sen takia mulla on sitten Alpine Starsin TriStar hanskat sitten
sadekeleille ja kylmempiä keleille varten. Ja nekin on ollut tosi hyvät. Molempia on päässyt testaamaan jo ihan tosi toimissa niin sanotusti. Ja sitten mulla on päällä Alpinestar Andes TriStar 3. Ja näistäkin mä oon ollut helvetin tyytyväinen. Kolmen niin kuin kauden asu. Eli viettää vettä, viettää kylmää ja kyllä nämä kesäkuomalla on sitten vähän turhan kuumat, vaikka saatkin nuo tuuletusrivat näöstä auki. Niin kyllä toi, et vaikka on niinku housuusta on liepeet auki, takista on liepeet auki, niin sit kun se lämpötila on sitä 30 astetta, niin ai, kyllä se aika turkasen kuuma on. Mut muuten niinku oon tykännyt todella paljon. Olleet ja hinta se päätti. Et se ehkä mitä kannattaa ottaa huomioon on se, että nämä koot on vähän omituiset, ainakin mun mielestä. Mä oon iso mies, niin mulla on 2XL ajotakki, joka on oikein kokoinen, istuu ja sopii oikein, mutta 2X:n housut on sitten taas liian pienet. Ja 3XL:n housutkin on yllättävän tiukat. Et mä oon mahakas tyyppi, mä oon iso tyyppi, niin se vähän ihmetyttää, että miten ne tuolla menee. Tässä nyt on taas ikuisuusprojekti laittaa päällä, että istuu ajovarasteisiin sopivasti. Et toki nyt aina se positiivinen yllätys oli tällä vuotta toki sit se, että varusteet ei ole kuitenkin tullut talven aikana, niin kuin se monesti tuppaa tuntuu käyvän, mutta oon ollut ihan tyytyväinen niihin kaikkiin. Et sitten pyörähän mulla on edelleen se vanha sama, mitä on aikaisemminkin näkynyt. 2007 vuoden Suzuki V-Ström. Nyt alkaa rupea kilometreikin olla pyörässä, että mä ostin tän silloin, että tästä olisi olla 40-42 000 kilometriä mittarissa. Ja nyt ollaan 96 000 sijoitteita. Pyörähän on ollut mulla nyt sit sen 4 vuotta nyt sitten. Et jossain vaiheessa aina välillä mietityttää katsoa sitä, että hommaisi suurempaa V-Strömiä, mutta se valitettava fakta on, että se, että olisi 16 000 € heittää uuteen pyörään, niin on aika unelmaa. Että moottoripyöräily on muodon harrastus ja mä en harrastusvälineitä hommaa rahoituksella. Että jos ei mulla ole 16 tonnia heittää käteisellä siihen pyörään, niin sitten en sitä osta. Mutta sellaista päivitystä niiden osalta, että sit se, että mitä tulevaisuudessa tulee, niin lähinnä videot tulee jatkossakin reissuvideoita. Hirveesti mua ei motovlogaus enää inspaa, lähinnä sen takia, että mulla ei ole mitään fiksua sanottavaa tai mistä mä haluaisin vlogata. Et jos haluatte puhuttua kontsaa, niin Juhis-Racingia suosittelen. Varmaan sitä jo katsottekin, on aivan loistava tyyppi. Tykkään itsekin katsoa hänen videoitaan, vaikka en välttämättä ihan iän puolesta kohderyhmää olekaan. Mutta se mitä tänne kanavalle tulee sitten, niin kuten tosiaan on samanlaisia videoita kuin esimerkiksi tuo viimeisimmät talppireissun videot. Tosiaan sillä reissulla lähdettiin Suomesta, vedettiin Ruotsin poikki Alpeille. Käytiin siellä ajaa Passostelvia. Sitten matkan varrella Saksasta käytiin automuseot läpi, Porsche, Mersu, Volkkari, Audi ja BMW. Ja sitten tietenkin piti käydä sitten Nürburgringilläkin fiilistelemässä. Siellä käytiin ihan ratakierroksella ja sekä ajettiin Nordschleife. Helvetin hienoa, suosittelen kaikille. Ja tällä vuotta oli vaihtoehtoja pari. Faija halusi, että oltais lähdetty Eurooppaan taas ja oltais oltu Ranskassa, mikä olisi ollut ihan kiva, mutta siellä nyt on tosiaan olympialaiset, niin Pohjois-Ranska on todennäköisesti vähän ikävä paikka olla majoittumisen puolesta, vaikka telttattupaikkoja varmasti riittäisikin. Ja siellä on kaikki muutkin sitten olympialaisten takia paikat
porukalla. Sitten se mitä itse kanssa suunnittelee, että toinen olisi sitten ollut, että olisi mennyt Rivieralle, olisi mennyt sinne Välimeren suuntaan ajelee. Mut siinä taas olisi tullut sitten taas se, että siinä tosiaan menee melkein viikko, kun sä ajat sinne perille. Ja mä en niin hirveästi tykkää loppupeleissä siitä, että ajaa pelkkää siirtymää sillä pyörällä. Kyse oli tossa edelliselläkin reissulla kasen välillä alkoi olla tympäsevää, että jos sulla on niinku se parisataa kilometriä, 300-400 kilometriä siirtymää. Ja sitten meet sä autopaanaan, no autopaanalla on muuta porukkaa, porukka vetää hirveet tahtia, meet sä pikkutietä, siellä on työmaakoneet, maatilakoneet, kaikki tällaiset putki on edessä. Ja sit joudut koko ajan miettiä, ettei tuu elukoita, ettei tuu kekään alle tai muutakaan vastaavaa ja niihtää poispäin. Niin se mitä mä nyt sitten teen tälle vuotta, niin mä lähden Japaniin. Mä lähden tosiaan nyt parin kuukauden päästä Japaniin syyskuussa. Ja oon vuokrannut siellä moottoripyörän itselläni viikoksi tai 8 päiväksi. Ja tarkoitus olisi sitten lähteä Tokiosta kiertämään ympäristön seutuja. Että alustava reittisuunnitelma. Ja nimenomaan alustava, koska mä en oo hirveän tehnyt mitään hirveän tarkkaa aikataulua. Et miten se 8 päivää menee, vaan että sitten mä saan ajaa sellaisen tahtiin kun tuntuu sitten siellä. Ja että mä saan rauhassa pysäillä ja muuttaa sitä reittiä sitten tarpeen tullen. Niin mä lähden tosiaan Tokiosta. Ekana suuntana on Hakone. Siitä Tokiosta sinne etelään päin vähän matkaa. Siellä katsoo vuoria, kuumia lähteitä. Fuji näkyy siitä. Ja sit siitä lähdetään etelään sinne Isunniemaalle. Käydään kattoo Isu Skyline, hieno ajotie siellä päin. Ja mennään sinne Isunniemaan päätyyn Shimodaan. Katsomaan paikkaa mihin Commodore Perry tuli. Ja sitten tullaan Isunniemaan toista reunaa ylöspäin, käydään kattoo Nishi-Izu Skyline. Ja sitten tullaan siihen Fujivuoren eteläpuolelle. Ja sitten tarkoitus käydä yksi Fujivuori. Pätkän kanssa sinne ei kiivetä, vaan mulle riittää ihan se, että joku näkee sen vähän etäämpää tai sitten jos on aikaa, niin sitten ajaa vähän likemmäs. Käy katsomaan miltä se näyttää tai ajelee sinne, niin siellä on niitä asemia, mitä pääsee autollakin. Sitten käy niitä katsomaan. Fujilta sitten on tarkoitus lähteä pohjoiseen. Mennään siihen Naganon prefektuuriin Naganon suuntaan. Siinä on Suwa-niminen järvi siinä matkan varrella, missä on tarkoitus viettää yötä. Siinä on kuumia lähteitä ja se on ihan nätin näköistä seutua, että siinä kiinnostaa käydä katselemassa. Mut sitten siitä vierestä lähtee Venus Line-niminen ajelutie sinne vuorille, joka on sitten todettu, että on yksi Japanin parhaita pätkiä moottoripyörille. Käydään se ajamassa ja se tie päättyy Karuisavan seutuville, joka on sitten tokiolaisten tällainen lomakohde, missä todennäköisesti en ihan hirveästi vietä aikaa. Voi olla, että mennään lähemmäs Tatesinaa vastaavaa päin. Mut sit siitä on tarkoitus lähteä sitten Gunmaan, jossa käydään katsomassa tietenkin Akina ja Initial D-tiet siellä. Ja sitten käydään Ikaha Onsenilla, kattoo se on nätinäköistä seutua. Ja minkä jälkeen tietenkin mennään tuonne Akagille. Samat hommat, katsotaan siellä Akagilla noin Initial D-pätkät. Ja tullaan sieltä alaspäin. Ja sit lähdetään katsomaan lähdetään Chichibun suuntaan tutkimaan paikkoja siellä. Ja siellä nyt ei sen enempää. Mä en siitä Chichibun suunnasta tiedä ihan niin paljon sitten, että miten päin ja mitä siellä tekee.
muuta kuin että sielläkin on hirveen nättiä vuoristoseutua. Kun sitten sieltä tulee sitten Hachiosin suuntaan, missä on sitten toisen automangan tapahtumapaikka. En muista tarkkaan nimeä, mutta se on siinä Hachiosin vieressä löytyy se toukepätkä, missä ne Overred nimisessä mangassa on. Ja siitä sitten on tarkoitus tulla alas sitten Tokioon takaisin palauttaa pyörä. Ja mä oon sitten Tokiossa sen 3-4 päivää sitten lisäksi siitä. Ja oon ihmettelemässä pööpöilemässä. Sellaiset suunnitelmat, että ja sitten sen Japanin kanssa niinku suunnitelmat, niin tietenkin vähän samanlaiset videot tulee sitten kun Alpeelta tuli. Ja mut tarkoitus olisi sitten tehdä ainakin 1 tai 2 videota sitten nimenomaan siitä Japanisessa ajamisesta, moottoripyörän vuokraamisesta ja sen sellaisesta, että mitä siihen tarvii sitten, kun jos sellaista haluaa tehdä ja mitä se maksaa ja miten kannattaa toimia ja mitä saa mistäkin ja näitä poispäin. Et siitä olisi sitten apua muillekin, jotka mahdollisesti haluaa samanlaista tehdä. Mut sellaista oli tässä suunnitelmissa tulossa, että katsotaan sitten, että palataan asiaa. Videota tulee todella säännöllisen epäsäännöllisesti, kuten on nähnyt, että apaat silloin kun inspiraatio iskee ylipäätään editoida videoita, kuten niin kuin noista alppivideoistakin näkyy, että mut ihmetellään, että jos rupes kiinnostaa tuleva kontsa, niin pistä kanava tilaukseen, niin tulee sitten näkyville sullekin, kun ne videot ilmaantuu. Ja jos on jotain haukotoltavaa kysyttävää, niin jätä kommenttia alle, niin ihmetellään. Kiitoksia tähän asti ja palataan taas asiaan. Kiitti, moikka!